Siirrytään urheiluun. Korruptioskandaalin keskellä oleva kansainvälinen jalkapalloliitto FIFA valitsi istuvan puheenjohtajan Sepp Blatterin jatkamaan tehtävässään. 17 vuotta liittoa johtaneella Blatterilla on iso ja hankala työ koota jalkapalloyhteisö takaisin yhtenäiseksi. Ensimmäinen äänestyskierros ei tuonut kummallekaan puheenjohtajaksi pyrkivälle tarvittavaa 2/3 enemmistöä. Istuva puheenjohtaja Sepp Blatter sai kuitenkin niin vahvan enemmistön ja tuen, että haastaja Jordanian prinssi Ali bin al-Hussein veti lopulta johtopäätöksensä ja ilmoitti vetäytyvänsä kilpailusta ennen toista äänestyskierrosta. Korruptiokohusta ja negatiivisesta julkisuusmyllystä huolimatta 79-vuotias sveitsiläinen aloittaa siis jo 5. kautensa FIFAn johdossa. I'm not perfect. Nobody is perfect. But we will do a good job together, I'm sure. So I thank you so much. I thank you for the trust and confidence. Trust and confidence. Together we go. Let's go FIFA. Let's go FIFA. Blatteria on syytetty jo aiemmin puuttumattomuudesta järjestön ongelmiin. Nyt ison pyörän pyörähdettyä kiviä käännetään ja korruptioepäilyjä tutkitaan varmasti aiempaa tarkemmin. Blatterilla onkin valtava, ehkä mahdoton työ saada jalkapalloperhe läpinäkyväksi ja takaisin yhtenäiseksi. Esimerkiksi Euroopan jalkapalloliitto UEFA kertoi jo eilen, että ero FIFAsta on täysin mahdollista. Englanti puolestaan väläytti boikottia seuraaville MM-kilpailulle, mikäli Blatter jatkaa. Nähtäväksi jääkin, miten jalkapalloyhteisö kriisistä itsensä ulos kikkailee. MTV Sportin jalkapallotuntija Tuomas Tahvanainen, tervetuloa. Kiitos. Blatter siis saa jatkaa FIFAn johdossa. Mitä tästä sinun mielestäsi seuraa? No sitten seuraa ainakin se, että 1/3 edustajistosta ei ole tyytyväisiä. Tämä oli Blatterille kyllä shokki, hän ei mennyt ensimmäisellä kierroksella läpi. Tästä seuraa se, että siellä on vaikutusvaltaisia tahoja, jotka on päättänyt, että nyt saa riittää. FIFAssa on koko Blatterin olemassaolo ajan ja jo ennen häntä on rehottanut tällainen korruptio eri tahoilla. Siitä on ollut erilaisia epäilyitä ja hän ei ole sitä ennenkään saanut kuntoon ja siellä on moni päättänyt, että nyt riittää. No, kovia uhkauksia ennen tätä vaalia esitettiin, muun muassa toi UEFAn mahdollinen ero. Jäävätkö nämä kuitenkin vain uhkailuksi? Ei jää pelkästään uhkailuksi. Se on ihan varma, että UEFA Platinin johdolla käy läpi varmasti kaikki vaihtoehdot. Ja se, että erokohe FIFAsta on toinen juttu, mutta heillä on paljon muitakin mahdollisuuksia. Että on väläytetty esimerkiksi sellaista, että jos Englanti esimerkiksi poikotoisi seuraavia MM-kisoja, niin se ei vielä tuntuisi missään. Mutta on tarvitsen, jos UEFA niitä poikotoi, niin sitten rupeaa tuntumaan. Et kyllä siellä tällä hetkellä pohditaan, että mitä me voidaan nyt tehdä, että 79-vuotias kaveri saa jatkaa. Miten me voidaan nyt sitten jälkeen vaikuttaa siihen, että kyllä siellä niin sanotusti häkkiä kolisutellaan. Niin mistä tämä epäluottamus Blatteria kohtaan johtuu? Onko ne nämä korruptiosyytökset vai mitkä? No, tämä tietyllä tapaa voisi sanoa, että tämä on vähän semmoinen House of Cards tai Game of Thorns. Että on tosi kova peli. FIFA on kuin valtio, niin kuin meidän muiden valtioiden sisällä. Ja siellä on paljon ihmisiä, joita hän on matkan varrella suututtanut, saanut vihamiehiä ja sitten paljon tämmöisiä Ahmed Dahnet-tyylisiä kalifin paikalle. Että kun Katarille esimerkiksi annettiin MM-kisat, niin siellä jäi USA nuolemaan näppejä ja USA:n edustajisto tuli takaisin kotimaahan sanoa, että tämä meni filunkin pelillä ja sitten hyppää FBI asialle ja rupeaa tutkimaan ja tämähän ei ollut mikään vahinko, että me ei pidä olla naiveja, että tämä kaikki tuli esille pari päivää ennen tätä puheenjohtaja-äänestystä, että kyllä siellä FBIkin on jo Hooverin ajoista osannut ajoittaa nämä toimensa sellaiseen pisteeseen, että huomiota kerätään. Niin uskotko, että hän pystyy jatkamaan tämän koko 4-vuotiskauden? No se jää nähtäväksi, että mielenkiintoista noissa näissä erilaisissa tutkintalinjoissa on se, että FBI:n johtama tutkinta, se on ihan omansa ja sitten on toinen tutkinta, jota Sveitsin viranomaiset nyt pyörittää ja siinä on oikeastaan kyse, että kun Sveitsissä on lainsäädäntö hiljattain muuttunut ja he pääsee tutkimaan näiden suurten kansainvälisten kattojärjestöjen rahaliikennettä ihan eri tavalla kuin ennen. Ja se tutkinta keskittyy tuohon Katarin Venäjän MM-kisojen ympärillä tapahtuneeseen mahdolliseen rahanpesuun. Jos sieltä jotain selviää, niin sitten kyllä sit voi Blatteripalli heilua kesken kaudenkin. Ja se jää sitten nähtäväksi, että mitä sieltä tutkinnoissa löytyy. Kiitos, Tuomas. Kiitos.